No Jesse! Terve! Moro! Jesse ja Jukka tästä Saint Michel Summer. Mutta missä on JJ? Eikö sun piti jatkaa Michel Summer apista? Ei, se on Saint Michel Summerfest. Jokki, jokki, nää sormet pois. Miten meillä menee? Miten kuuluu? Siis meillä on hemmetin hyvä ohjelmisto tulossa kesällä. Viime vuonna oli hyvä, mutta tänä vuonna on oikeasti kova. Ensi viikolla alkaa sitten rulluttaminen. Eilen soitteli Hepperi Samin kanssa. Täytyy sanoa, että torstaista tulee aika huikea juttu. The Comedians keikka, kesän ainut keikka siis yksin oikeudella. Sami Hedberg, Niko Kivelä, Jack Björklund ja Mika Ertovaara. Jätkät heittää vielä omat stand-up-setit siihen, niin katsotaan, siellä voi olla jotain yllätyksiäkin sen aikana. Päätöksä mä vetään nyt sen neon kakkosessa. Pääset. Mikäs sä olit sen neon kakkosen toinen äijä? Jesse on tosi fani, se muistaa sen nimen. En minä muista, mutta sillä oli vaalea tukka. Tää Jussi oli se tumma tukka. Sama. Sen takia mullakin on tumma tukka. Mitä sitten? Se torstai 14. päivä 7. Se on yhtä naurua. Täysin naurettava torstai. Perjantaina mennään sitten vähän enemmän bileosastolle. Siellä on, siellä on Sannia, että mitähän vittua. Siellä on Petri Nykordia, joka tulee panemaan Saint Michel viikon kuntoon. Siellä on Roope Salmineet koirat, Nikke Ankara featuring Eveliina, kesän ainut yhteinen esiintyminen. Sitten siellä on Lyömättömät, Solonen, Kosola ja X-mies. Mitä sä oot mieltä perjantain ohjelmistosta? Hyvä. Mä tietenkin mulla siinä vaiheessa, kun sanoin, että Petri Nykord tulee panemaan hommat vuosiin, niin katkisi ajatus siinä ja sitten siirtyikin sinne niin Roope Salmisiin ja koiriin hyvin oudolla tavalla. Mä yritän ajatella jäätelyä tai jotain, että saan tämän mielikuvan irti päästä. Siis mun henkilökohtainen suosikki tulee kyllä lauantaina. Kätkät! Joo, se oli pakko. Siis mietittiin sitä, kun Roope Salminen ja koirat, niin mietittiin, että halutaan lipsaset ja kätkät. Mä haluan kätkätin sitä kätiltäni, tai se on niinku toinen kättä tohon, eli kättä. Seuraavaan yhtyeeseen, mikä on neljäsuora. Nimeä se yksi neljäsuora biisi. Kolmantena esiintyjänä lauantailla. Älä nyt, mä tiedän yhden neljäsuora biisin. Siipirikko oli se biisi, mitä mä tarkoitan. niin on siellä kaksi aika kovaa muutakin esiintyjää. Anssi Kela, pitkän linjan suomalainen artisti, tämän hetken yksi suosituimmista suomalaisista. Ja Anssilla on tosi pitkä tukka. Kyllä. Mut hei, on meillä sitten yksi esiintyjä vielä lauantaille, Pelle Miljoona Oy. Riveissä nähdään Pelle lisäksi Tuppivaroinen, Andy McCoy, Ari Taskinen ja Mela. Melan kanssa. Alue. Sehän tulee muuttua viime vuodesta. Iso telttatorilla valotolppien välissä, niin nyt se tulee kääntyä toisinpäin. Viime vuonna sitä ei saatu rakennettua täydessä koossa. Nyt haettiin aluetta vähän toisinpäin ja käännetään teltta pitkittäin. Pää tulee olemaan kaupungintalon päässä siellä ja nyt päästään rakentamaan se täysmittaisena 50 metrissä. Terassi tulee sille puolelle, missä on nämä Ramin konditorian kahvilat. Sun muut kahvilat siinä ja niin näin saadaan myös ilta-aurinkoterassi teille rakkaat kuulijat sinne torille, koska Summerfestissä paistaa. Totta kai paistaa. Sen teltä kyllä muistaa. Se oli kyllä yksi. Tekniikka. Mut hei, kiitos Mikkeli pelastuslaitos. Korja auto. VIP-liput on varsinkin sellainen, mitkä nyt liikkuu niin kuin todella paljon. Ja VIP tulee uudistuukin. Siitä tulee hyvä, mahtava. Meille tulee paikalle sinne Albo the Food Truck. Albo the Food Truck. Kyllä. Jos te haluatte helsinkiläiset VIP-emännät, Lauran ja Inkan emännöinnin. Tiedätkö Laura ja Inka? Just tuli kyllä keskeyttämistä, minkä takia meillä on nähnyt näitä VIP-emännät. Moi. Tervetuloa. Mä näen heti, että olette kyllä ammattilaisia. Ei siinä muuta. 3 viikkoa tapahtumaan ja pistetään taas teltta heilumaan. Jälleen kerran musiikin tahdissa. Tää kelpaa. Kyllä. Tanssahdella siellä, kun on vetänyt vähän hamputlaiset, niin se lähtee sitten.